Kun kuulin, että puhun täällä näin ja rukoilin sitä, niin Jumala laski oikeastaan tästä ajasta myöskin sana toivo. Mitä olisi, jos meillä ei olisi toivoa? Mitä se tarkoittaisi, jos meiltä vietäisi toivokin pois? Ja eilen juuri luin sellaisen postauksen, että siinä sanottiin, että kanadalainen äiti, jonka 3-vuotias lapsi katosi metsään, kun he olivat syyslomalla. Vanhempi lapsi, jonka lapsi on kadonnut, ei koskaan luovuta toivoa siitä, että oma lapsi voisi tulla takaisin, vaikka katoamisesta olisi kulunut jo vuosia. Tämä 3-vuotias lapsi oli 3 päivää kadoksissa. Ja hätä oli suuri koko sillä paikkakunnalla. Mutta äiti turvautui toivoon. Ja toivo on viimeinen asia, johon voi turvautua. Ellei mitään kuulu tai löydy katoamisen jälkeen, jos toivokin viedään pois. Tässä kävi hyvin. 3 päivän päästä tämä lapsi löytyi tiheästä metsästä 1,5 kilometrin päästä. 3 vuorokautta hän oli yksin siellä ja oli kylmät yöt. Kukaan ei tiedä, miksi hän oli siellä ja miten hän oli hengissä. Ja aivan rauhallinen. Toivolla on keskeinen sija myöskin tässä Jumalan sanassa, Raamatussa. Kun minä tutkin sitä, niin Vanhan testamentin kirjassa siinä muodoissa, että toivo tai toivoa, on maininta 23 kertaa. Ja siitä vielä positiivisessa mielessä se toteutuu tai on sanottuna jopa 12 kertaa. Jumala sieltä asti jo puhuu toivosta, mutta Uuden testamentin puolella tuo toivo vielä tiivistyy enemmän. Toivosta puhutaan peräti ilmaisuna toivoa tai toivo 21 kertaa ja positiivisessa mielessä jopa 19 kertaa. Kun Jumala lähetti poikansa Jeesuksen maailmaan, lähetti hänet ihmiseksi. Hän toi toivon tullessaan. Ja sanotaan Raamatussa myöskin, että se toivo ei saata meitä häpeään. Sillä Jumalan rakkaus on vuodettu meidän sydämiin Pyhän Hengen kautta. Ja sanotaan, että toivo jättää ihmisen viimeisenä. Sen tähden toivossa on hyvä elää. Kun katselin tuota vanhaa testamenttia, niin Jumala on Israelille myöskin suuri toivo. Siinä Jumalaa pelkäävän toivo perustuu Herran armoon ja siihen toivoon, mistä vanha testamentti puhuu. Hurskas eli Jumalaa pelkäävä panee toivonsa Herran apuun ja suojelukseen. Ja se ilmenee psalmissa 91, joka korkeimman suojassa istuu ja kaikki valtion varjossa yöpyy. Minä uskon, että tänä aikana sitä on luettu paljon. Kun lähdimme 2 vuotta sitten, ajatelkaa siitä on jo 2 vuotta, kun lähdimme sinne Kangasniemelle, niin jätin naapurilleni kortin, jossa oli tämä psalmi 91. Ja hän sanoi, että se on hänelle ollut niin kuin ankkuri, johon hän on turvautunut. Ja sen myötä hän on myöskin kääntynyt katsomaan näitä striimauksia. Toivo voi tulla pienistä asioista. Nöyryytyksen ja kurituksen aikanakin tämä toivo kannattelee kansaa. Se on aina kannatellut. Vaikka maallinen toivokin voitaisiin menettää,
niin se toivo, jonka Jumala antaa meille, se ei katoa. Uskovalla on kuitenkin iankaikkisuus toivo, joka kirkastuu Uudessa testamentissa, koska se korostaa vieläkin voimakkaammin toivoa kuin Vanha testamentti. Uuden testamentin toivossa on enemmän eri puolia, kuten odotus ja tulevaisuuteen kohdistuva toivominen, turvallinen luottamus ja kärsivällisyys odotuksen aikana. Ensimmäisen Pietarin kirjan ensimmäisessä luvussa, minä otan vain osan siitä, mutta jos sinä haluat lukea, niin lue se koko luku kotona. Siinä sanotaan näin, että Pietari Jeesuksen Kristuksen apostoli valituille muukalaisille, jotka asuvat hajallaan Pontossa, Galatiassa, Kappadokiassa, Aasiassa ja Bityniassa, ja jotka Isän Jumalan edeltätietämisen mukaan ovat hengen pyhittämisen kautta valitut Jeesuksen Kristuksen kuuliaisuuteen ja hänen verellensä vihmottaviksi. Lisääntyköön teille armo ja rauha. Ylistetty olkoon meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala ja Isä, joka suuren laupeutensa mukaan uudesti syntynyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kuolesta nousemisen kautta, turmeltumattomaan ja saastumattomaan ja katoamattomaan perintöön, joka taivaissa on säilytettynä teitä varten. Toivo on Jeesuksessa Kristuksessa. Pietari kiteyttää tämän vielä siellä lopussa, kun Jumala ilmestyi Kristuksessa ja teki hänen kuolesta nousemisen kautta pelastustyönsä, tuli myös Jeesuksesta uskovan toivo. Toivo sisältää luottamusta että epäilyä. No epäilyä siinä mielessä, että täytänkö tämän ikään kuin mitään. Olenko arvollinen? Olenko niin syntinen ja epäonnistunut, että tämä ei minulle kuulu, enkä voi sitä tavoittaa? Silloin voi kääntyä luottamukseen, joka on vahvempi toi, ja se tuo toivon tullessaan. Koska Raamatun sana sanoo, että minun puolesta on maksettu hinta, joka on voimassa. Niin kuin tässä Pietarin kirjassa sanottiin, on uudesti synnyttänyt meidät elävään toivoon Jeesuksen Kristuksen kautta ja kuolesta nousemisen kautta. Se kohdistuu ylösnousemukseen iankaikkiseen elämään, jonka Jumala on luvannut jo ennen ikuisia aikoja. Toivo liittyy Jumalaan ja hänen poikansa Jeesuksen Kristuksen kirkkauteen, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Pietari vielä lisäksi sanoi siinä ensimmäisessä Pietarin kirjassa, että vyöttäkää sen tähden mielenne kupeet, ja olkaa raittiit, pankaa täysi toivonne siihen armoon, joka teille tarjotaan Jeesuksen Kristuksen ilmestymisessä. Toivo on yhteydessä elämän hyviin ja huonoihin puoliin, joka uskoo hyvän olevan pahaa vahvempi. Mutta ei sulje kuitenkaan silmiään myöskin niiltä huonoilta puolilta. Olemme heikkoja monesti pois poikkeamme, ja monesti kiusaus, jotka tulevat elämäämme ja voivat hallitakin niitä. Meillä on aina Jeesuksen Kristuksen kautta mahdollisuus uudistumiseen. Ja puhua Raamattu siitä, että me saadaan uudistua päivä päivältä. Joka päivä on armo uusi. Ja sekin on meille toivo ja usko siihen, että Jumala on meidän kanssamme, jos me vain käännymme hänen puoleensa. Toivoon liittyy lisäksi kyky elää sovinnossa omaan elämänsä kanssa. Olemmehan syntisiä ja synnissä synnyttykin, niin kuin psalmi 51 sanoo. Mutta kiitos Jumalan, emme ole orjia emmekä vankeja. Meillä on puolustaja Isän tykönä, Jeesus Kristus, joka rukoilee meidän puolestamme.
oli ihminen ihmiseksi tullut, tunsi mitä on olla kiusattu, kuitenkin ilman syntiä. On tärkeää olla armollinen itselleen, ja Jumala on luvannut antaa armoa armon päälle, kunhan tunnustamme heikkoutemme ja uskallamme antaa ne hänen kannettavakseen. Ja meillä on puolustaja, pyhä henki, joka ottaa Jeesuksen omasta. Toivoa on myös se, että Jumala puhuu lapselleen selvästi sanansa ja henkensä kautta. Sen tähden on tärkeää ja hyvää aloittaa päivä Jumalan sanalla ja myöskin päättää se päivä Jumalan sanalla. Itselleen anteeksi antaminen on myös kykyä katsoa taakse jäänyttä elämää ilman katkeruutta ja epätoivoa. Kun minä kamppailin erään asian tähden, josta minä olin epätietoinen, onko se tullut päätökseen vai olenko minä vielä siitä jollain tavalla riippuvainen ja kiinni. Olin Lapin matkalla ja siellä minun silmääni tuli roska. Ja me olimme seuraavana päivänä lähdössä tänne Helsinkiin takaisin. Ja se silmä ei parantunutkaan, vaikka sitä kuinka yritettiin vedellä ja kaikilla tavoin saada, että sieltä se roska lähtisi. Ja kun minä olin täällä Helsingissä, saisinko mä juotavaa siitä, Jorma? Se on siellä. Kun minä olin sitten Helsingissä, anteeksi, tämä suu kuiva. Niin minä menin terveyskeskukseen maanantaina. Ja silloin se terveyskeskus olikin kiinni. Ja mä olin vähän hämmästynyt. Siellä oli joku terveyskeskuksen luentopäivä tai yhteinen päivä. Ja minä tulin kotiin ja olin vähän murheessani, mutta ajattelin, että menen huomenna uudestaan. Yöllä Jumala herätti minut ja sanoi, että ota malka pois omasta silmästäsi. Anna jo anteeksi itsellesi. Minä herätin Jorman ja sanoi, että voisitko lukea minulle synnin päästön, että minä tahdon antaa jo anteeksi. Ja tiedättekö, tuo silmä parani saman tien. Näinkin Jumala voi puhua meille. On suuri vaara toivonsa menettää, että me luovumme elämästä. Että me ikään kuin lakkaamme elämästä. Sen tähden toivo on ahdistuneisuuden vastakohta ja sen tärkein tehtävä on luoda elämää ja turvallisuutta. Koska toivossa ei ole niinkään kyse olemisesta, vaan tulemisesta joksikin, joka kurkottaa aina tulevaisuuteen. Toivo suuntautuu paljon kauemmaksi kuin odotus tai kaipuu. Ihminen ei voi elää kokonaan ilman toivoa. Toivossa elämisestä tulisi tulla elämäntapa. Kun Päivä Parviaiselta, joka oli 100-vuotias, kysyttiin, onko sinulla ikävä jo taivaaseen. Ei ollenkaan, hän sanoi. Kyllä siellä keritään olla. Täällä on vielä tehtävä kesken. Hän toivoi elämänsä evankeliumin tähden vielä vuosia. Ja yli 100-vuotiaana hän vielä kävi Murmanskin vankiloissa julistamassa tätä toivon sanomaa toivottomille. Ja Päivä Parviainen kuoli vasta yli 102-vuotiaana. Loppuun asti, niin pitkälle me voidaan uskoa siihen, että Jumala tahtoo meidän enemmän elävän, että meillä olisi elämä edessä, kuin se, että me käpertyisimme ja lakkaisimme elämästä. Roomalaiskirjeen 4. luvussa Abraham toivoi, vaikkei toivoa ei ollut.
niin kuin hän uskoi tulevansa monien kansojen kantaisäksi, näiden sanojen mukaisesti, näin suuri on oleva sinun jälkeläistesi luku. Hänen uskonsa ei horjunut, vaikka hän lähes 100-vuotiaana tiesi elinvoimassa sammuneen ja Saaran kohdun kuihtuneen. Abraham ei ollut epäuskoinen eikä epäillyt Jumalan lupasta, vaan sai voimaa uskostaan. Hän antoi Jumalalle kunnian varmana siitä, että Jumala pystyy tekemään sen, mitä on luvannut. Ja ensimmäistä Mooseksen kirjastahan me voimme lukea enemmän Abrahamin elämästä. Jokainen kristitty on kutsuttu toivomaan, vaikka toivoa ei olisi. Uskomaan, että Jumala pystyy tekemään sen, mitä on luvannut. Uskominen on sitä, että toivoo jotain, mikä ei vielä ole nähtävissä tai koettavissa. Usko on luottamista, uskaltautumista, katsoa uuteen tulevaan ja lähteä kohti sitä. Niin kuin tänä aikanakin, me emme jää katsomaan sitä, mitä tämä on tuottanut meille, vaan me kurkotamme kohti uutta, kohti sitä, mitä edessäpäin on, koska emme tahdo palata siihen vanhaan. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meille kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Roomalaiskirja 15, ensimmäisestä jakeesta eteenpäin sanoi näin, mutta meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia, eikä elä itsellemme mieliksi. Olkoon kukin meistä lähimmäiselle mieliksi hänen parhaaksensa, että hän rakentuisi, sillä ei Kristuskaan elänyt itsellensä mieliksi, vaan niin kuin kirjoitettu on, niiden herjaukset, jotka sinua herjaavat, ovat sattuneet minuun. Sillä kaikki, mikä ennen on kirjoitettu meille opiksi, että meillä kärsivällisyyden ja Raamatun lohdutuksen kautta olisi toivo. Eikö ole ihmeellistä, kun luetaan toivosta? Myös Esaias sanoi, eli roomalaiskirje 15 ja 12 jakeessa sanotaan, on tuleva Iisai juurivesa, hän joka nousee hallitsemaan hänen pakanat panevan toivonsa. Mutta toivon Jumala täyttäköön teidät kaikella ilolla ja rauhalla uskossa, niin että teillä olisi runsas toivo pyhän hengen voiman kautta. Pyhä henki auttaa meitä. Ja nostaa ja kannattelee meitä. Myös, mutta jos toivon siemen ikään kuin pieni pilkahdus jostain tulevasta saa otteen, niin toivo täyttää mielen. Ja silloin voi ottaa kiinni Jumalasta, joka sanoo hebrealaiskirjeessä, jotka olemme paineet pitämään kiinni edessämme olevasta toivosta. Se toivo meille on ikään kuin sielun ankkuri, varma ja luja, joka ulottuu esiripun sisäpuolelle, jonne Jeesus edeltä juoksijana meidän puolestamme on mennyt tultuaan ylimmäiseksi papiksi. Vaikka meillä olisi myrskyjä, kun meidän sielumme ankkuri on ankkuroitu ylös sinne esiripun toiselle puolelle, missä Jeesus Kristus on, ahdistuksessa, me kestämme. Se kuitenkin pitää meidät ankkuroituna siihen, että Jeesus Kristus rukoilee meidän puolestamme. Eräs äiti, joka valvoi poikansa puolesta, huokaili Jumalan puoleen ja oli ahdistunut pojan juomiskierteen tähden. Erään yön hän kuuli eteisestä ryminää yön myöhällä ja meni sinne. Aikuinen poika humalassa sammui tämän äidin syliin. Silloin Jumalan henki puhui tälle äidille. Kyllä minä kuulen ja tiedän sinun ahdistuksesi. Minä en jätä sinua ja poikaasi. Äiti ei sen jälkeen murehtinut poikansa puolesta. Toivo syttyi hänelle. Ja hän uskalsi jättää poikansa kokonaan Jumalan huolenpitoon. Silloin kun
meillä on tällainen hetki, niin kuitenkin toivo meillä säilyy. Toivo pitää ihmisen kiinni elämässä. Toivo synnyttää rohkeutta, kestää vaikeissa tilanteissa. Jos toivoon sisältyy välttelyä, siitä tulee mahdollisuus paita tätä todellisuutta. Jos toivo ainoastaan rauhoittaa eikä johda muutokseen ja suoritukseen jostain paremmasta, on se haaveilua ja unelmointua, ja siitä tulee luultavammin todellisuudesta pakeneminen. Toivo on mahdollisuutta ja polku parempaan elämäntilanteeseen. Se voi antaa vinkin halusta elämän muutokseen, niin kuin tämä äiti murheen alla ei jäänyt tämän taakan alle, vaan antoi sen hänelle, joka voi pitää huolen hänestä, että hänen omasta perhekunnastaan. Mahdottomasta tulee mahdollisuus. Toivoon liittyy odotus ja odotus sisältyy, vaikka se sisältäisi kaipuuta jostain tulevasta, mikä ei vielä ole nähtävistä. Odota Herraa, sillä vielä minä saan kiittää elävää Jumalaa. Odota Herraa ja luja vahva olkoon sydämesi. Odota Herraa, sanotaan psalmissa. Toivoon sisältyy kaipuuta ja kaipuu ilmastaan myöskin toivona jostain tulevasta. Aina me ei kuitenkaan tiedosteta kaipuun kohteita, mutta siltikin ihminen kaipaa jotain, mikä liittyy tulevaisuuteen. Ja siihen puuttuvaan osaan, mikä tulevaisuudesta me emme vielä näe. Ja vielä lopuksi. Toivo on tietoisuutta jonkin tarkoituksesta, vaikka ei tiedetä, miten se tulee tapahtumaan. Ja minä kysynkin nyt sinulta, onko sinulla elämässäsi toiveita? Mitä toivot? Ovatko ne realistisia? Mitä odotuksia sinulla on elämäsi nähden? Mitä kaipaat? Uskovan toivo on sielun ankkuri, joka ulottuu esirupun tuolle puolelle, sinne missä Jeesus Kristus on Isän oikealla puolella. Vaikka elämämme vaihtelee olosuhteista, niin se on kuitenkin ankkuri, joka on Jeesuksessa Kristuksessa. Se kestää kaikki vaiheet, kaikki myrskyt ja elämäolosuhteet. Toivoa ei ole menetetty. Usko saa, rakkaus vaikuttaa. Nöyryys säilyttää. Toivo on myös nöyryyttä olla heikko, tunnustaa tarvitsevansa apua. Ensimmäinen korintolaiskirjan 13. luku, joka on hyvin tunnettu myöskin silloin, kun häitä vietetään. Se on hyvin usein käytetty kohta. Siellä sanotaan, että usko, toivo ja rakkaus. Nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Nämä kolme tukipilaria, jotka siinä mainitaan, ne ovat todellisia tukipilareita. Ne tulevat pysymään täällä ajassa elämämme loppuun asti. Mutta ajan rajan tuolla puolen emme enää tarvitse uskoa, emmekä toivoa. Sillä siellä uskomme on jo muuttunut näkemiseksi. Ja toivomme on muuttunut todellisuudeksi, mutta rakkaus säilyy ajan rajan tuolle puolenkin, koska se on täydellistä. Se on Jumalan rakkaus. Usko yltää mielemme tuolle puolen. Toivo sieltä tuo lähelle kaiken. Rakkaus yltää yli ikuisten teiden. Siitä me kiitämme ja siihen me luotamme. Aamen. Joo, kiitos Isä, että sinä et ole jättänyt meitä yksin. Me kiitämme siitä, että meidän ei tarvitse toivotella toisillemme, vaan me saadaan toivoa. Ja me saadaan uskoa paremmasta tulevaisuudesta.
siitä hyvästä, mikä on meidän edessämme, minkä sinä olet edellä valmistanut meille jokaiselle. Me saamme kiittää ja ylistää sinua siitä, että sinä lähetit meille pyhän hengen. Tule pyhä henki. Sinä valaat meihin toivoa, koska otat Jeesuksen Kristuksen omasta ja annat sitä meille. Me kiitämme Jeesus sinua siitä, että sinä rukoilet isän oikealla puolella ja olet piirtänyt kättesi hipiään meidän nimemme ja toistat sitä isän edessä. Kiitos, että sinä et ole jättänyt meitä yksin. Ja kiitos siitä, että se toivo saattaa meitä loppuun asti. Ja kiitos, että sun rakkautesi, sinä tahdot vuodattaa uudelleen meidän sydämiin pyhän henkesi kautta, niin että me pysymme tuossa toivossa kiinni. Isä Jeesuksen nimessä tätä rukoilemme. Aamen.